Liittyen tähän ralliin, niin tähän liittyy yksi semmonen joku semmonen, että tän on joku uusi hahmo lisätty, joka tossa jo näkyykin. Ei ku väärä näppäin. Hamisautot liippis on tyypillä päässä ja... Mutta miksi se on tomma, että se on... Se on niinku tehty näyttää järjestyksen valvojalta. Onks tää tyyppi semmonen, joka kenties huolehtii noista palkintojen jakojutuista? Rupesin vaan sitä miettiin, kun aiemmin tässä on semmoista näkynyt. Painu helvettiin. Painu helvettiin. Ainakaan vielä se ei reagoinut tohon keskarin näyttämiseen, että... En sit tiedä, että miten se tulevaisuudessa siihen reagoi.